Minä kirjoitin tämän kirjan. Tea Kykkänen, kirjan Syöpä on paskamainen opettaja, esittely kirjailijasta ja sytykkeitä kirjan kirjoittamiseen. Olen Tea Kykkänen, syntynyt 1970, IT-alan ammattilainen, moniosaaja ja esikoiskirjailija. Asun Itä-Helsingissä puolisoni ja 30-vuotiaan papukaijan kanssa. Korostan työssäni psykologisen turvallisuuden merkitystä, sillä sen avulla tiimi ja yritys pääsevät parhaimpiin tuloksiin. Vapaa-aikana haluan paljon erilaista vastapainoa työlleni. Luen, liikun, tutkin terveyteen liittyviä asioita, kuuntelen podcasteja, teen käsillä käsitöitä, huonekalujen tuunausta, matkustelen ja välillä hurahtelen uusiin juttuihin. Tykkään tehdä kokeiluja. Minulla on useita erilaisia mielenkiinnon kohteita. Ehkä vähän harvinaisempaa on se, että minimoin television ja suoratoistojen katsomisen, sillä sellaisenaan se on minusta täysin hukkaan heitettyä aikaa. Ymmärrän, että voitin rintasyöpäarvonnassa jackpotin. Syövän esiaste todettiin aikaisin ja se hoidettiin leikkauksella sekä sädehoidoilla pois. Haluan olla rikkomassa tabuja ja auttaa avoimella suhtautumisella muita rintasyöpäkamppailua käyviä ihmisiä. Ajattelen elämän olevan katkeruuden välttelemistä ja sietoa. Päätät itse, jäätkö katkeruuden valtaan vai valitsetko kasvun ja kehittymisen tien. Näistä kumpikaan vaihtoehto ei ole helppo, mutta jälkimmäinen on palkitsevampi. Esikoiskirjassani kerron päiväkirjamaisina merkintöinä oman hoitopolkuni kokemukset sekä jaan matkan aikana oivaltamani henkiset opit. Kirjan kirjoittaminen lähti varkain käyntiin. Sanelin ensin kokemuksiani tallenteeksi. Sitten aloin ajatella, että kokemuksiani kertyy niin paljon, että niistä syntyisi kirja. Alkuperäinen ajatus oli kirjoittaa omaksi terapiaksi ja koostaa kokemuksia myöhempää muistelua varten päiväkirjamaiseen muotoon. Olen menettänyt syövälle äitini ja kälyni. Elämä on näyttänyt surullista, kasvattavaa puoltaan. Kun aloin työstää sanelujani Wordille, pian huomasin, että sivuja kertyy kirjan verran. Siitä se ajatus sitten lähti. Kirjoitin kirjaa ja tutkin kirjaskeneä vajaan 3 kuukauden ajan iltaisin ja viikonloppuisin. Se oli minulle täysin uusi maailma ja opin, mitä kustantamot tänä päivänä kirjailijalta odottavat. Suunnittelin, piirsin ja toteutin kirjan kannet, synopsiksen ja esittelyn itsestäni. Lähetin nämä yli 10 kustantamolle. Päätin etukäteen, että mikä tahansa kustantamoista ensimmäisenä päättäisi kustantaa kirjani, nappaisin siihen empimättä kiinni. Ymmärsin kyllä, ettei Nevahyödin tarina olisi todennäköisesti riittävän mielenkiintoinen myynnillisesti, enkä odottanut suurta huutokauppaa kustannusyhtiöiden välillä. Toivoin saavani kustantajan, jotta prosessi olisi minulle helpompi. Saisin painotalon taakseni tekemään ne työt, jotka ovat minulle täysin vierasta maailmaa. Kirjan painaminen, jakelukanavat ja markkinointi olivat ne asiat, jotka halusin ulkoistaa. Asetin 4 kuukauden ajan sille, että jonkun kustantamon tulee haluta julkaista kirjani. Sen kuluessa tekisin päätökseni omakustannekirjasta. 2 kuukauden kuluessa sain kauniit vastaukset VSOYltä ja Otavalta. Kumpikin kehui kirjaa mielenkiintoiseksi ja kertoi samalla, ettei se mahdu kustannusputkeen. Molemmilla kustannusyhtiöillä on tulossa vastaavia kirjoja toimitukseen. Eräänä iltana 4 kuukauden odotusajalla pallottelimme ja sparrailimme puolisoni kanssa tästä aiheesta. Omakustannevaihtoehdon kokonaisuuden työläys ei houkutellut minua. Mikäli kirjan haluaisi kaupallistaa, sitä varten pitäisi perustaa verkkokauppa jakelukanavaksi ja sitoutua kirjojen postitukseen tai ulkoistaa se. Jotta myynti vetäisi, pitäisi kirjaa markkinoida aktiivisesti. Kirja pitäisi tuottaa painettuna, sähköisenä ja äänikirjana. Kaikki erilaiset versiot pitäisi myydä eri jakelukanaville tarjottavaksi. Se alkoi kuulostaa täysipäiväiselle työlle ja sellainen minulla jo IT-maailmassa on. Niinpä keksimme kaikista luonnollisimman tavan lähteä liikkeelle. Tekisin kirjasta PDF-version tai jonkinlaisen muun digiversion ja alkaisin jakaa sitä ihan ilmaiseksi, koska voin. Kirjan kirjoittaminen on parantanut sieluani ja jos voin omalla työlläni auttaa jotain toista, haluan ehdottomasti antaa sellaisen lahjan. Maailmassa, jossa kaikki maksaa ja paljon, minä voin antaa jotain ilmaiseksi.
Haluan jakaa oman matkani syövän maailmassa muille, vertaistueksi, opiksi, ajatteluttamaan, mieltä avartamaan, lohduttamaan, mitä ikinä. Sillä ilmaisversiona tämä tavoittaisi kaikki kirjasta kiinnostuneet rajoituksetta. Sehän minulla on tavoitteenakin tabujen purkamisessa. Levittää ajatuksia ja tietoisuutta. Yhtäkkiä tämä tuntui itselle niin suurelta mahdollisuudelta, että voisin antaa tutuille ja tuntemattomille ihmisille ilmaisen lahjan. Minun täytyy tehdä se. Palaset loksahtelivat päässäni yhteen. Olen tarinallistanut matkani ja kokemukseni ja voin jakaa ne kaikille ilmaiseksi YouTubessa. Koska en tavoittelisi taloudellista hyötyä kirjalla, olisi mahdollisuus antaa lukijoille kaikki oikeudet materiaalin käyttöön. Se tuntui ajatuksena arvokkaalta ja helpottavalta. Minun ei tarvitsisi promota myyntiä väkisin, saadakseni jotain tiettyä myyntilukua täyteen. Huolena ei myöskään olisi se, käyttäisikö joku materiaalia väärin, jakaisiko maksamatta käytöstä. Näinhän tämän pitääkin mennä. Näillä ajatuksilla saisin kirjan kirjoitettua loppuun ja viimeistellyksi, jonka jälkeen laitettua sen jakeluun, pois omasta systeemistäni. Lukijat ja kuuntelijat päättävät sitten aikanaan itse, onko tästä hyötyä vai ei. Jos haluat lähettää kirjaan liittyvää palautetta, voit lähettää sen sähköpostilla osoitteeseen syopa@outlook.com. Helsingissä 13. tammikuuta 2024. Tea Kykkänen.